No niin. Piti Gandalfi ottaa vähän harmaat veke päältä, kun tuli niin vitu kuuma. Laittaa vähän valkosta tänne. Tartas vielä toi viimeinen. Viimeinen sporttispurtti, nyt ollaan jossain kukkulan sukkulan kuussa. Sukkula Leenukseen. Kukkula Kuunukseen. Se olisi niinku joku pahvu. Paluta niille ja konfirmoi. Normit vetää vaan suoraan ei ylös. Tuulipusseja. No nyt näkyy maailma. Noniin. Niin, kun aina ei ihmisiä jaksa, kun ihmiset on väliin niin piru ikäviä, niin näin mukavia. Terve, te ootte kyllä ihan kuin joku Jing ja Yang siinä. Poh, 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 poh,
Pöh. No niin. Ei se oikein paljon pelata, pitää muodolla. Niin on. Tärkeätä pitää protokolla yllä. Joo, näin on. Minkä ujottaa? Oho, no niin. Viukuvauku. No mutta täällä on tukutukulammas. Minkä rotuksia nää on? Se on Chris ja tää on leijon. Okei. Tää on ihan tukutukulammas kyllä, ihana karva. Kerää kaikki oravaa pienemmät. No niin varmasti. Niin varmasti. Sulla on varmaan harjaamista siinä. Eipä oikeestaan, se on aika helppoa kyllä. Irtoa helposti. Ei, joo, roskat. Karvaahan niistä ei lähde kummasta. Se on hyvä. Okei. Mä teen suunnilleen tämän näköisen tyynyn joskus koulussa käsityötunnilla. Niin on. No niin, häpsy. Oho. Sinä olet utelias. Joo, seksiläs tulee. No niin. Häpsy. Olisikohan mun lähtee jatkamaan tästä matkaa? Kiitos. Anna hyppiä. Meidän koira on 55 kiloa ja sekin hyppii. No niin. Sulla on kamera sit kovat käytössä. On. No niin, terve. Terve. Tästä tulee kuule YouTubeen niin hyvät jutut taas, ettei oo mitään rajaa. Vähän vaan normi aitoa elämää. No niin. Vuh. Katsotko Alina tänne? Alina. Oho. Hapsa. No niin, nyt tuli taas. Oho. Ai onko täällä nyt riita, kumpi tulee este filmillä? Syliikö kiipesit? No niin. No niin. Mulla on ihan tarkoitukseen tämmöset rymyvaatteet päällä täällä. Israider jatkaa. Siinä oli eräällä ystävällä oikein hyvää tarinaa. Turvakodi saattaa nuoria likkoja, jotka viiltelee itseään, kun elämä vituttaa niin paljon. Ikään kuin joku munkit ja nunnat joskus keskiajalla luostarissa. Vaan nykyään vähän eri formaatissa tää elämän kärsimys, mutta samaa kauraa se on kuitenkin. Isät kuolee ja äidit kuolee ja kaikki kuolee ja menee aivan päin persettä, mutta sit kun menee tarpeeksi päin persettä, niin sit sitä ymmärtää, mikä on elämässä tärkeetä. Jos ei mieti sitä, jos vaan liplattaa jossain vittu pinnalla. Sitten ei osaa jeesaa kaveria, ei osaa antaa kättä silloin, kun toinen tarvii. Ei osaa sanoa vittu kiitos, huoveen avataan. Ei oo niinku mitään tapoja. Sellaiset ei oo ihmisiä, ne on ali-ihmisiä. Sellainen on ihminen, joka auttaa toista ihmistä. Joka ei auta, ne on ali-ihmisiä. Luulee olevansa jotain vittu yli-ihmisiä, kun niillä on vähän enemmän pätäkkää kuin muilla. Ne on ali-ihmisiä sellaiset, jotka ei auta muita, koska ne käyttäytyy ali-normaalin ihmisstandardi. Hyvin yksinkertainen asia, eikö vaan? Et auta toista ihmistä, ajattelet niiden olevan jotenkin vähempiä. Silloin sä oot ali-ihminen, silloin vaan haista vittu. Sulta lähtee ne rahat joskus kanssakassista. Sitten ne menee taas jakoon ja sitten sinä saat maistaa, miltä elämä maistuu, niin. Se on semmonen juttu, niin ihan jokaiselle ei mitään mun omaa läppää, vaan ihan joka kulkijan läppää. Enpä tossa ole ottanut nauhalle, kun ei
halunnut laittaa nauhalle, kun vähän ujostuttaa, mutta minua ei ujostuta laisinkaan. Kerran joka vitu yksilön tarintaa täällä yhtä aikaa ja joka tuumaan. Kerätkää he teki vähän asiaa ja tarinaa, ettei vaan semmoista paskan jauhaa. Sylkäse niille vitu ali-ihmisille, jotka ei osaa auttaa muita kuin tarvissa. Ai, semmonen meikin tämä. Raitti sen kun jatkuu. Uho sen kun kovenee. Sana ja ääni on se, millä maailmaa muutetaan. Jotta olis kaikilla vähän enemmän tasa. Sellainen homman nimi. Tässä vähän vauhdilla tämä kaivaus alas. Menkää metsää miettimään, niin tulee järki päähän jostain kuusen latvusta, niin sitten osaa taas vähän jeesauttaa. Ketä vaan tarvitaan. Näin. Meinasin vetää lipat, tuli Stragedinen korjaus. Turha kattu. Jatkuu. Siinä on teille vähän asia.